Euroopan parlamentin kevään vaaleista on tulossa muutosvaalit. Euroopan poliittinen kenttä on muuttunut talouskriisin myötä huimasti. Kansalaisten tyytymättömyys on kohdistunut etenkin talouskriisiin vääränlaista lääkettä syöttäneisiin keskusta oikeistolaisiin puolueisiin. Moni oikeistohallitus onkin jo saanut Euroopassa vaihtua. Perussuomalaiset nostavat kannatustaan täällä Suomessa, se on selvä, mutta vaalien todellinen voittaja on Euroopan tasolla todennäköisesti sosiaalidemokraatit. Kaikista EU:n jäsenmaista 12 on jo pääministerinä paraikaa demaria, 7 muutakin demaripuoluetta istuu eri jäsenmaiden hallituksissa. Kuinka 19 demaripuolueen istuminen 28 EU-maan hallituksessa on voinut jäädä eurovaalikeskusteluissa näin vähälle huomiolle? EU-parlamentissa valta on siis vaihtumassa keskusta vasemmistolaisille. Pidän erittäin outona, ettei sosiaalidemokraattien esimarssia huomioida lehdistössä ja eurovaalianalyyseissä sen enempää. Euroopassa ei ole meneillään euroskeptisten populistipuolueiden esimarssi, vaan sosiaalidemokratian kumousaalto, jossa kyse on nimenomaan tyytymättömyydestä Euroopan talouden hoitotoimenpiteisiin kriisin aikana. Myös useiden tutkimusten mukaan europarlamentin voimasuhteet ovat kevään eurovaaleissa heilahtamassa tukevasti keskusta-vasemmistolaisten ryhmien eduksi. Nyt suurimpana oleva oikeistolainen Euroopan kansanpuolueen ryhmä EPP saattaa säilyttää suurimman ryhmän johtoasemansa, vaikkakin vain nipin napin, sillä eurokriittiset nakertavat etenkin juuri sen kannatusta. Euroopan parlamentin demariryhmän edustajapaikkamäärä näyttää taas tutkimustulosten valossa nousevan roimasti. Koolla on väliä, sillä suurimman ryhmän kärkiehdokkaasta on tulossa koko Euroopan komission puheenjohtaja, joka puolestaan valitsee muut komissaarit. Demokratian kannalta on tärkeää ja hyvä, että keskustan Olli Rehn rohkenee asettaa asemansa kansan päätettäväksi. Hän nimittäin on kantanut päävastuun komissiossa sen harjoittamasta väärästä politiikasta talouskriisin ratkaisuun nähden. Suomalaisilla on siis mahdollisuus ilmaista mielipiteensä tästäkin tärkeästä asiasta. Onko muutoksen aika? Minun mielestäni on. Mitro Repo, Strasbourg.